No niin, hei vaan. Jatketaan seuraavaan teemaan. Meillä aika rientää ja mä oon tosiaan Leena Valkonen. Tämä on ollut vähän sellainen jatkokertomus tämä meidän tutkimustarina, että aina edellisestä aiheesta on poikinut seuraava ja siellä läsnäolon tutkimuksissa me löydettiin sellainen asia, että opettajan tai opiskelijoiden läsnäolo ja läsnäolon kokemusverkko ympäristössä, niin se sitten taas herättää luottamusta ja lisää luottamusta ja sen opiskelun luottamuksellisuutta. Sen takia me sitten pureuduttiin seuraavaksi luottamukseen ja heti täräytettiin tällainen kovan näköinen taulukko teille, mutta tämä perustuu opiskelijakyselyyn, joka me tehtiin meidän avoimessa yliopistossa opiskelijoille, jotka oli osallistunut verkkokursseille ja kysyttiin heiltä sekä avoimilla että suljetuilla kysymyksillä erinäisiä asioita, että mikä herättää luottamusta siellä verkkokurssilla ja mikä toisaalta sitten vähentää sitä, että mitkä on niitä luottamuksen edellytyksiä ja esteitä. Ja niistä pikkuhiljaa päästiin sitten tällaiseen kolmiosaiseen luokitukseen siitä, että mitkä on niitä verkko-opiskelun luottamuksen kannalta merkittäviä asioita. Osa näistä asioista liittyy opettajaan, se miten kurssi on suunniteltu, miten sitä ohjataan. Opettajan ammattitaidoksi nähtiin sekä toisaalta sisällöllinen asiantuntijuus että ohjausosaaminen. Ja sitten se läsnäolo, josta äsken tuossa Heli puhui, niin se nousi hyvin vahvana esille, että se, että opettaja osoittaa olevansa läsnä siellä verkkokurssilla, niin eri tavoin on tavoitettavissa, on inhimillinen, niin se edistää luottamusta. Opiskelijat myöskin asetti toisilleen aika paljon odotuksia siitä, että mikä tekee verkkokurssista luotettavan, se, että siellä opiskelijat käyttäytyy toisiaan kohtaan ystävällisesti, kunnioittavasti, edistää yhteisöllisyyttä ja sitten hoitaa oman osuutensa. Ja tämä oli sellainen asia, joka nousi aika paljonkin meidän opiskelijoiden vastauksissa, että se, mikä selvästi vähentää luottamusta opiskelua kohtaan, on se, että ryhmässä joku ei hoida hommiaan. Ja varmasti teillekin tuttu ilmiö teidän opiskelijoiden ryhmistä. Ja sitten tietysti se, että se kurssiympäristö, jossa toimitaan, on toimiva, riittävän helppo käyttää, tekniikka toimii riittävän hyvin ja tietoturvakysymykset kanssa nousi aika vahvasti esille, että opiskelijoille on tärkeää, että he tietää, että se kurssiympäristö, missä toimitaan, niin se on sillä tavalla suljettu, että se on vain heidän ryhmälleen tarkoitettu. Ja asia, joka mietitytti meidän opiskelijoita, oli se, että kun he kirjoittaa tekstejään sinne verkkoympäristöön, niin että säilyykö se omistajuus heidän teksteissään ja eihän niitä lainata sitten luvattomasti. Että nämä oli sellaisia asioita, joita saatte jäädä sitten miettimään, että miten tämän tyyppisiä asioita voisi edistää silloin, kun sitä verkko-opetusta suunnittelee. Ja tässä vielä sitten koottuna, kun meidän yksi avoin kysymys oli opiskelijoille, että miten itse voit lisätä luottamusta, rakentaa luottamusta opiskelijana, niin tällaisia asioita siellä nousi esille. Vastuunottaminen, aktiivinen osallistuminen, omien ajatusten jakaminen, toisten ajatuksista kiinnostus, se, että on valmis kertomaan jotakin itsestään ja myöskin on kiinnostunut tutustumaan toisiin. Tietysti tällaiset asiat korostuu meidän opiskelussa, kun meidän opiskelijat ei etukäteen tunne toisiaan. Mutta vielä yksi tärkeä ja meistä mielenkiintoinen teema. Lyhyesti halutaan ottaa sekin esille, vaikka tämä on teema, jonka tutkimista vasta ollaan aloittelemassa. Mutta tässäkin jatkokertomus jatkuu sillä tavalla, että sekä sieltä läsnäolon että luottamuksen tutkimuksista myöskin nousi esille se, että luottamusta lisää se, että opiskelija kokee, että häntä kuunnellaan. Esimerkiksi semmoinen mielenkiintoinen tutkimustulos, että jos opiskelija kokee, että opettaja kuuntelee häntä, niin se lisää hänen luottamustaan omaan ajatteluunsa, mikä on itse asiassa ehkä niitä oppimisen tärkeimpiä asioita, että alkaa luottaa omaan ajatteluunsa. Ja sen takia tämä kuunteleminen on tärkeä. Ja tähän me on koottu joitakin esimerkkejä.
vinkkejä siitä, miten sitä verkossa kuuntelua on määritelty. Ja me ollaan nimenomaan kiinnostuneita siitä, että miten kuunnella tämmöisessä eriaikaisessa verkkokeskustelussa, jossa itse asiassa ei puhuta, vaan kirjoitetaan. Meidän opetuksessa on vielä aika paljon niin kuin sen tyyppisiä verkkokeskusteluita, jotka käydään kirjoittamalla. Voisin kuvitella, että osa lukiolaisistakin nimenomaan sellaisessa keskustelussa voi saada paremminkin äänensä kuuluviin kuin reaaliaikaisessa puheessa. Ja siinä on tietysti etuna se, että siinä on eri lailla aikaa myöskin pohtia niitä omia puheenvuorojaan. Niin mitä se teksti, se, että kuunnellaan toisen tekstiä, niin mitä se tarkoittaa? Se on tietysti siihen syventymistä ja sitten myöskin sen osoittamista, että olen kuunnellut. Ja tässä ihan meidän viimeinen dia. Tämä on kolmio, johon me halutaan nyt sitten jatkossa perehtyä enemmänkin, että kun käydään kirjoitettua verkkokeskustelua ja opiskelijat lukee toistensa tekstejä, ensinnäkin, että minkälaista se lukeminen on, mitä se tarkoittaa, että sitä tekstiä kuuntelee, että sitä miettii ja reflektoi sitä tekstiä. Mutta se, että joku kokee tulleensa kuulluksi, niin hän kokee tulleensa kuulluksi vasta, jos siihen viestiin vastataan. Ja sitten toisaalta niin sekään ei ole yhdentekevää, että miten siihen viestiin vastaa. Ja se, miten siihen viestiin vastaa, niin osoittaa sitten sitä, että kuinka hyvin on kuunnellut toisen tekstiä. Että pystyy jatkamaan ja syventämään sitä toisen ajatusta. Että jos englanniksi termit on online listening ja sitten toisaalta puhutaan tämmöisestä online silence-ilmiöstä, että jos mä kirjoitan jotakin verkkoon ja kukaan ei kommentoi, niin silloin mä en koe, että se toinen on kuunnellut, vaikka se hiljaisuus ei välttämättä sitä olisikaan, että joku toinen ei ole sitä lukenut. Ja tämän tyyppisten asioiden kanssa sitten ollaan kuuntelemisen tutkimisessa, kun siinä päästään eteenpäin, mutta nyt en enää vie enempää, minuutti ollaan yliajalla, mutta tässä lyhyesti näitä meidän teemoja ja näistä toivottavasti sitten keskustelu vielä jatkuu. Lähteet löytyy näistä meidän dioista sitten myöskin tuolta perästä, jos niistä olette kiinnostuneet. Hei, kiitos tosi paljon Heli, Leena ja Sanna tässä vaiheessa ja siirrytään sitten tosiaan